No ai. Pidä viiva. Syötä nyt! Ja pidä se turpo kiinni! Nyt on karkkikateessa, siellä on äijää kuin jokerien maalilla. Niinkö? Onneksi tämä erä loppuu kohta. Hei, mä voisin tehdä erätaululle jälkkärit. Joo. No hyvä on. Sori, että mä roikun täällä, mutta onko asunnosta kuulunut mitään? Taisi mennä sivusuun koko makkarasoppa. Paitsi nyt. Se on se Seppo. Vastaa! No hyvä on. Ismo Laitela. Seppo Taalsmaa. Rautuloa ei voi estää! Jaha. No, asia on sitten selvä. Ismo, lopeta! Joo. No, kiitoksia. No mitä? Kerro. Se mun tarjous... Ei. Hyväksytty. Onneksi olkoon. Mistä tulee sitten naapureita? No niin. Ja mausteisiin ei sit kannata säästellä, kun on meidän Karista kyse. Terve! Hei. Ajattelin ruveta teidän pervoisulle. Ootko ostanut Luomasten asunnon? Joo. Äsken kävin sillalta alas. No mut hyvänen aika, onpa mukava uutinen. Tännehän sä kuulutkin. No näköjään, joo. Pitää vaan vaihtaa vielä pupupöksyä. Mä teen sen huomenna. Ei, kyllä mä sen hoidan. Niin, sä oot muutenkin toiminut meidän talon miehenä viime aikoina. Sanois muuta. Kyllä oot ollut niin iso apu, että en tiedä miten pystytään ikinä sinua tarpeeksi kiittämään. No onhan toi Saulikin ollut ihan paskuna. Ja sitä paitsi, ilman teidän tukea mun elämä ei olisi sängyssä. Ei oispa vaan meidänkin. No, lähden tästä Seppoa kattoo, että hei. Terve. Musta täytyy mennä. Ciao.